päättyneessä Pro-Holz-pelissä oli kentällä aikamoinen liigakokemus tuomareiden osalta. Kun laskemme ne yhteen tuomareiden viheletyt ottelut naisten pääsarjatasolla, määräksi tulee peräti 501 ottelua. Kameran eteen on nyt saatu toinen ottelun tuomareista, Mervi Flinkman, terve! Moi! No, sinulle äskeinen peli oli 350. vihelletty ottelu naisten pääsarjassa. Ihan pakko kysyä klassinen kysymys, miltä nyt tuntuu? Oikein mainio peli takana. Pelaajat rytytti kovaa ja oli vähän fiisis peli. Tää oli semmoista hienoa naisten salibändiä, niin mikäs tässä on tuomarina ollis pelin jälkeenkin. Hiki on tavalla ja kiva oli. No, oliko peli sellainen ennakkoon kuin arvelit? Olihan kyseessä kierroksen kärkiottelu. Kyllä ja siitä olin tosi ilahtunut, että oli fyysis peli ja rehtii peli ja oikein näköistä fyysis peli. Että tämmöset toivottavasti naisten liigaa lisää. Että ei olisi tosiaan sitä mailaa hakkaamista, vaan uskallettaisiin vähän pelata siihen runkoon. Ja sitten kun se tehdään rehdisti ja oikein, niin sehän on hienoa. No mennään ajas hieman taaksepäin. Kerropa koska ja mikä oli ensimmäinen naisten pääsarjapeli, jonka vihelsit? No naisten pääsarjapeli on varmaan ollut joskus vuonna 1998. Että ihan ensimmäisiä pelejä varmaan vihelsin silloin 1995. Että en ole ihan tarkkaan muistiin laittanut sitä vuotta, milloin on naisten liiga aloittanut, mutta 96 muistaakseni niin kaiken kaikkiaan aloittanut. No ketä vastaa? Muistatko joukkueen? No se ihan ensimmäinen miesten peli, niin se oli muistaakseni miesten nelostivaria ja Korson Karjun vastaan. Toista joukkueiden muista ja legendaarisen Iiro Parviaisen kanssa pääsin urani aloittamaan, että se oli hieno ottelu, se on jäänyt mieleen. No missä se vihelletti? Se on ollut varmaan jossain Victor Centerissä Vantaalla tai nyt en ole ihan varma, sulla on ehkä parempaa tietoa. No onko sulla itsellä pelaajatausta? No mä oon siis itse pelaillut. Me joskus silloin 94 perustettiin Hankoon Sledgehammerin naisjoukko ja on noissa aladivareissa pelannut ja sitten ihan kesäsarjapelejä. Mutta että en ole koskaan pelaajana erikoisen hyvä ollut, niin on kannattanut siirtyä tänne erotuomaroinnin puolelle. No onko siinä yksi syy sitten näihin tehtäviin? Juuri näin ja jotenkin tuntuu nykyään, että on sen verran temperamentti, että ehkä ei kannata mennä pelaa tuonne naisten alasarjoihin. No sulla oli tänä kautena vasta neljäs liigapeli, mistä moin? No mulla oli semmoinen aika paha akillesjänteen tulehdus, että oli tullut tämmöinen nilkalukko, mitä en ollut huomannut ja siitä semmoinen ylipronaatio ja sitten kun se jatkui jonkin aikaa, niin oli aika paha akillesjänteen tulehdus ja 4 kuukautta oli juoksutaukoa, fissarin kanssa tehtiin töitä, mutta että nyt jälleen jalka kestää, että viime kevään finaalit oli aika kivulias kokemus, mutta nyt tuntuu taas, että jalka kestää, että sille on hyvä tilanne tällä hetkellä. Tätä alkukausi tosiaan meni nyt vähän. No katsotaan sitten vähän tulevaisuuteen. Mitkä ovat suunnitelmat uras jatkosta ja koska 400 ottelun rajapukki tulee täyteen? No 400 varmaan siihen menee muutama kausi, kun nykyään ei enää ihan niin paljon pelejä tule kuin ennen vanhaa, mutta enää niin pitkään kuin maistuu. Ja Kassu Saarinen on joskus sanonut, että se tulee mun erotuomari pariksi, niin eihän mä voi lopettaa ennen kuin se Kassu sieltä tulee naisten liigaan viheltä, että siihen saakka kai se mun on nyt jatkettava vaan. Tänään sulla oli parina yksi Suomen arvostuteimmista tuomareista Rainer Ehro. Miltä tuntui viheltää juhlaottelu juuri hänen kanssaan? Sillä Raikkahan sanoi ripustavansa pillin naulaan tämän ottelun jälkeen. No onneksi Raikka ei lopullisesti laita sitä pillin naulaa, että varmaan päästään jotain muita pelejä vielä, tyttöjen pelejä muita viheltää, mutta hienoahan Raikankaan on niin ilo viheltää, ei tarvii itse siellä ollenkaan stressata kentällä. Kaveri on suvereeni, kaveri on upea viheltä, että nautin täysin. Mutta tässä saadaan Raikankaan vielä jotain muita yksittäisiä pelejä viheltää. No sitten lopuksi vielä, että joko uusi pari on katsottu? No me ollaan tuon Marko Kilpikossien kanssa nyt vähän vihelletty, että katsotaan nyt, jos me lähdettäisiin Markon kanssa tekemään tätä hommaa vähän pitkäjänteisemmin. Mutta että katsotaan nyt, miten menee kerran tässä. Kiitos Mervi. VPV27 eli kiittää ja kumartaa ja onnittelut rajapyykin saavuttamisessa. Kiitoni kumara. Kiitos. Nyt kameran eteen on saatu Olssin päävalmentaja Karo Kuussari. Morjes. Morjens. Peli Proota vastaa takana taululla kirvelevät numerot 5-4. Lyhyt kommentti tämän päivän esityksestä. Ollaan pettyneitä. Me lähdettiin tänne voittamaan peliä ja mielestä me oltiin siihen valmiita, oltiin hyvin valmistauduttu.
ensimmäinen erä oli katastrofi. Kaveri teki meistä kyllä tosi huonoja. Että selvittiin onneksi vaan 3-1 erätauolle. Ja toinen erä hallittiin peliä. Ja päästiin hyvin tasoihin. Ja oli hyvä tavaimen kolmanteen erään. Mutta en tiedä, näissä peleissä niin kaveri rankaisee huippujoukkua ja me ollaan vasta tultu tänne pitkän tien matkalta tänne sarjataulukon kärkipäähän. Ja tommoitteet virheet, mitä nyt tuli, että 2 kertaa kaveri sai pistää pallon maalivahdin alueelta. Ensimmäinen maali ja sitten toi 4. maali, mikä lopullisesti tavallaan oli kääntämässä peliä, niin ne maksoi ja kyllä jäi semmoinen vitutus ja pettymys. Että kyllä tää meille oli iso pettymys, me oltiin ihan selkeästi ajateltu, että tänään me tää homma hoidetaan. Mutta kuitenkin vielä jaksettiin taistella 5-4. Toi sitten 6-5 meni kyllä sitten taas ihan ala-arvosti. Ei saatu edes mahdollisuutta, mutta pettyneitä. Mutta tästä pitää nollata ja näitä tulee eikä sinä yhtään mitään. Että kaveri ansaitsi tänään voittonsa. Mä näen näin, että he vei tänään peliä 60-40 ja 5-4 voitto. Onnittelut heille siitä. Meillä on huomenna peli ja nyt tästä on mentävä yli ja huomenna taas lähdetään uuteen jaksiin. Siinä kattelin ensimmäinen kohtaaminen Oulussa. 11-4 Prolle, nyt 5-4. Siinä tapahtunut hirveä parannus, ainakin maalimääräisesti teidän osalta. Oliko vastustaja sitten niin paljon huonompi kuin Oulussa? Niin, no en mä tiedä mitä Pro-valmentajat sanoo, pelasko he taas kauden huonoimman pelin. Mun mielestä he teki meistä ekassarassa tosi huonoja. Tänään me tehtiin heistä toissarassa heikompia kuin he oikeasti on. Ja kolmas oli aika 50-50 sitten, mutta Oulussa niin pelattiin 26 minuuttia ihan todella hyvää peliä, vietiin sitä peliä. Sen jälkeen kaveri käytti 4 kertaa joka ainoa paikkansa. Peli kääntyi ja kolmannessa erässä niin otettiin tavallaan ykkös- ja kakkoskenttä menee ja siinä lopussa uittiin turhia maaleja. Se peli nyt ei todellakaan ollut 11-4 pelin arvoinen. Rehellisyyden nimissä niin se oli paljon tasaisempi peli, mutta en mä tiedä, mun mielestä kuitenkin joukkue on kehittynyt. Että kaveri on ollut tuolla hyvällä tasolla, me ollaan vähän saatu kärkeä kiinni se ei ihan vielä tänään riittänyt, mutta jos vielä tänä vuonna Pro kohdataan, niin kyllä me siitä lähdetään, että se tulee vielä tänä keväänä riittää. Mä katselin siinä toisessa erässä varsinkin. Hyviä paikkoja tuli taustanousujen kautta. Viimeistely ei vaan onnistunut. Oliko siinä joku ylimääräinen mailanpuristus vai mistä, Moina? No en tiedä, niin Ilmola Hennai muun muassa tänään, niin 5-6-7 maalipaikkaa rakennettiin ylivoima mukaan lukien, niin kakkoskenttä rakensi ja ei saanut en laukausta lähteen, että jos noin normaalisti noista paikoista päässyt noin vapaasti ampuun, niin yleensä on verkko jo pari kertaa helättänyt, että ei ilmeisesti ollut ihan sinut tänään lattian kanssa, en tiedä mistä johtuu, ei saanut vain yhtään laukausta. Ylivoimallakin pelattiin keskelle täysin tyhjiin kyllähän niistä olisi pitänyt tehdä. Hyvin puukkottiin, kaveri jatkoi samaa karvia kuin ekassa erässä. Me vähän muutettiin, kun nähtiin, miten he karvaa. Ja puukkottiin se heidän karvaus, saatiin muutamia paikkoja, mutta kyllä niistä olisi pitänyt enemmän laittaa. 3-3 niin mun mielestä on ihan ansaittu kahden erän jälkeen. Että viimeinen erä tässä lähinnä niin kuin jää harmittaa meidän pelistä. No, teillä huomenna Tepsi-peli Turussa. Riittääkö sinne paukkuja? No ihan varmasti. Nyt on kyllä niin pihanen joukkue tuolla. Että me tehtiin jouluna nillujaa duunia. Tuossa joukkueesta harjoitteli 3 kertaa tuossa heti joulunpyhien jälkeen. Niin kävivät niin aamulla kun uusi vuosikin vaihtui, niin akatemian reeni. Meillä oli päivällä reeni. Tuossa oli töistä ja koulusta päivällä pois, että vielä reenattiin illalla. Että pikkusen oli fysiikka heikossa kunnossa tuossa ja sen takia vähän vedettiin tuossa joulun tietämillä lujaa. Sen takia oli myös vaikea peli Tiikereitä vastaan, nyt ratkesi alussa, mutta M-tiimiä vastaan oltiin niin puukki, että me juostiin sekin viikko kuin hullut ja pompittiin. Ja kyllä se nyt näkyy tällä hetkellä ja ihan varmasti huomenna jaksetaan siitä etukkisen. Ja tää nollataan ja Tepsi on erittäin kunnioitettava vastustaja. Ihan yhtä nöyrästi lähdetään pelaamaan, kun lähdettiin tänään. Ja täytyy kyllä onnistua, että huomenna aiotaan voittaa, mutta siitä lähdetään, kyllä me huomenna 20 haetaan. Sitten sen jälkeen on 2 viikon tauko maaottelun tai Wincampenin takia. Miten te käytätte sen seuraavan 2 viikkoa? No, kyllä siinä on taas tarkoitus, että tämä viikko on ollut aika tiukkaa. Meillä oli reenit maanantai, tiistai, keskiviikko, perjantai. Keskiviikkona jopa pelattiin, eka reenattiin 1,5 tuntia, pelattiin 1,5 tuntia harjoituspeli. Niin tähän pitkä viikonloppu, torstai on ainoa vapaa päivä reissuineen ja peleineen. Meillä on ensi viikko kyllä palauttava kevyt viikko. Ja sitten taas Wincampenin jälkeen niin heti maanantaina vedetään aika lujaa, että meillä tulee KV Oulu ja
Ja se viikko kyllä vedetään viimeisen päälle, että mennään kovalla tempolla ja sitä kautta ollaan sitä lauantaina valmiita pelaa KV:ta vasta. Mutta ensi viikko otetaan kevyesti ja seuraavalla sitä taas tykitetään. Kiitos, mä päästän teidät lähtemään Turkuun. Me ei itse asiassa lähetä Turkuun, me jäädään tähän vähän. Hävittiin Klassikille 15-1 viime kerralla ja se oli niin hävettävä peli meiltä, että turha selitellä, vaikka meillä oli suurin osa pelaajista kipeänä ja kuumeessa siellä kentällä, mutta me jäädään nyt vähän opiskelemaan, kuinka hienoa peliä Klassik pelaa, kun he tulee pari viikon päästä, 3 viikon päästä Ouluun. Et vähän katsellaan joukkueen kanssa, että he oppii, mitä siellä kentällä tapahtuu ja lähdetään vasta sitten huomenna aamulla Turkuun kohti. Timo Suonpää, Olssi-peli takana, taululla numero 5-4. Lyhyt kommentti joukkueen esityksistä. Eka erä ihan ok, toka erä hirveitä paskaa, kolmas erä 5-5 ihan ok ja ihan järkyttävää paskaa nää ylivoimaa. Siinä on aika paljon tekemistä toki myöskin pelaajien osalta, jos niinku keskittymistaso on tota, niin ei hyvältä näytä, mutta sitä varten me harjoitellaan nyt tässä ruukatarinaa. No, ensimmäinen kohtaaminen Oulussa päättyi teille 11-4, nyt 5-4. Mistä moinen? Onko Olssi parantanut niin paljon vai oliko tänään vaan oma peli? No en mä, se Oulun pelikin oli aika tasainen, me vaan tekee maalle. Kyllä mä nyt sanoisin, että me ollaan taannut aika pahasti, mutta mun mielestä tässä on vielä aikaa tota, niin en mä osaa arvioida vastustaa, mutta oma peli oli paljon heikompaa. No miten siinä tuloa nyt 2 viikon tauko maaotteluiden takia. Miten jatkatteko samaa kovaa malliin tän 2 viikkoa kuin tää edellinen vai kevennetäänkö? Ei ruveta keventää vielä. Tässä on niin paljon aikaa, että mä voin itse asiassa varmaan kiristää ruumiin. Että maanantai keskiviikko varmaan aika kovaa mennään. Sitten edustustelaan lähtee edustamaan ja loppujen kanssa mennään sitten tiukka perjantai siellä. Ne ketä saadaan raavittu kasaan, niin ei tommosen esityksen jälkeen mitään kevennetä sitä päinvastoin. No sitten 2 viikon päästä, 8. päivä ensi kuuta vastassa Porvoo vieraissa. Onko siinä sitten tavallaan joukkueella niinku kasvojen pesun paikka asenteen kannalta? No joo, en mä nyt ajattele mikään asenne, mutta on huono. Tänä asenne oli musta ihan hyvä, mutta on huolimaton tekemistä. On Porvoon peli oikeastaan aina paikallispeli, niin mä en usko, että siinä on mitään se kunnan, vaan sinne vielä päästään Porvoon sen pelaa, että tulee porukkaa, niin varmaan tulee hyvä peli. Toivottavasti saadaan tuolta sairastuvaa nyt joku pelaaja takaisin, se vähän helpottaa kuskaa. Ei siinä mitään, siihen peliin varmaan saadaan junukin mukaan, että täys rosteri saadaan. Varmaan tulee hyvä peli siinä. No se nähdään sitten parin viikon päästä. Kiitos Timi. Kiitos. Mies on kisannut tää, se on posannut tää, posannut tää.